Hiljaisuutta, kiitos. Peliä. Tiesit sä, että Pajulahdessa käydään tällä hetkellä maalipallon EM-kisoja, ja sitä seuratessa pitää olla ihan hiljaa. Maalipallo on paralympialaislaji, joka on alkujaan suunniteltu näkövammaisille. Tässä pelissä pelaajilla on päässä lasit, joista ei näy läpi yhtään mitään. No miten sitä palloa osataan torjua? Siellä pallon sisällä on sellaiset kulkuset, josta lähtee ääni, ja se mahdollistaa sen, että pelaajat tietää, missä se pallo menee. Ja koska tämä peli perustuu kuulo-aistiin, niin sen takia siellä täytyy olla ihan hiljaa, jotta pelaajilla on pelirauha. Pelin aikana tietty saa kannustaa ja juhlia maaleja, mutta ei silloin, kun pallo on pelissä. Tuolla maassa on myös sellaisia pieniä merkkejä, joista pelaajat tietää, missä kohtaa he about on. Me oltiin kannustamassa muutaman luokkalaisen kanssa Suomea, ja meitä hehmoteltiin voitokkaalla päivällä. Naisten joukkojen nappasi ekasta pelistä Saksaa vastaan 4-1 voiton, ja voittoputki jatkui Unkaria vastaan ja päättyi lopulta 7-2. Mutta nyt te pääsette kuulemaan, miltä siellä paikan päällä sitten oikein kuulostaa. Tää oli siisti kokemus. Nyt teille terveisiä. Terveisiä täältä maalipallon EM-kilpailusta Pajulahdesta. Mä oon Jassu Jasmin Mikkola. Ja mä oon Viina Grönroos. Ja me pelataan Suomen naisten maajoukkueessa. Meillä on takana ollut täällä Pajulahdessa nyt tänään 2 voittoa. Ja niillä me ollaan varmistettu lohkostaksia 3. Eli me pelataan huomenna 4. finaalissa. Tulkaa kannustaa ja nauttii laatumaalipallosta!